pajamies ja tosiaan voimaa löytyy, poveria ja nopeutta ja taitoa. Joo, kyllä Hovilla tosiaan sitten löytyy myös aikaisempaa kokemusta futsal liigasta, että sinänsä ei ole sillä tavalla keltanatka, vaikka ensimmäistä kautta Riemus pelaakin. Ja nyt tapahtuu Riemulle ikäviä, nimittäin Ikonen pääsee sieltä vasemmalta laidalta laittamaan komean häkin. Tässä nähdään, kun Hans Mäenalainen koettaa suojata tuota, mutta kuitenkin Kemppainen keskellä eteläpäälle. Pöydyä hakee. Nyt menee mukkelis makkelis ja siellä on Ikonen lähtee etenemään keskeltä. Akselud laidassa pelaa komeasti pallo Orakselle. Joo, se oli vähän kyseenalaisesti lähti tuosta, kun vedettiin taas koko mies pulkkaa Pöyliön jaloille. Siinä olisi ehkä voinut jo vähän viheltää. Tosiaan. Voi olla myös vähän semmoista hakemista senkin suhteen. Kyllä, tasan puolet pelattu ensimmäisen puolen pituudesta. Niskajärvi tekee siinä riiston. IFK on päädyssä kuitenkin. Asetelmat ovat muuttuneet todella radikaalisti, nyt ei voi kuin hymyillä. Ikonen iskee kyllä niin komeaan pallon kilpeläisen taakse. Joo, tässä ottaa nyt Riemun pelaajavalmentaja Elias Martikainen aikalisä ihan oikeutetusti. Tässä tosiaan yksi neljäsosa koko pelistä pelattiin ja taululla oli kulmaa, mitä ollaan peräänkuulutettu tässä muutaman kerran aikaisemmin peleissä, niin se oli ihan mukava nähdä. Nyt tapahtuu se legendaarinen liikunnan riemuna kulmapeli, joka tuottaa tulosta. Ei ensimmäistä kertaa nyt. Todella kaunista. Joo, siinä oli kyllä pöyliä. Näyttä nätisti, katsotaan vielä uudestaan. Yhteistyönsä saisi aikaan lisää samanlaisia tuloksia kuin tuo kulmapotku, josta saatiin aikaan yksi maali. Eteläpää etenee. Todella komeasti siitä muutaman IFK-pelaajan läpi ja lisää pisteitä pankkiinsa. Joo, siinä oli kyllä, kun futsalissa puhutaan, että rokotetaan toista virheitä. Riemu laittaa ykköskentän jälleen kentälle. Kauniisti löytää Kemppainen Pöyliön ja ai että mitä hunajata nyt iskee siinä. Kemppainen Pöyliön madetto ja kolmistaan pyöräyttää kyllä semmoisen maalin. Ja siinä oli nätti siksakkuvio tuosta pari kertaa IFK:n muodostelman läpi. Pöyliö tekee ihan uskomaton. Ollut vähän 50-50, että tässä on jo haastetta laukojalla. On ehdottomasti. Ja nyt jännitetään, saako Pöyliö laitettua sinne. Oi voi, kyllä se loppujen lopuksi sinne tärähtää. Madettoja on onnellinen. Joo, madettoja. Nähdään vielä uusintana tämä 10 metrin tästä madettoja tosiaan, kun ei ole yleisöä, niin käy toimitsijalle.